Olen Torvisen Matti, juristi, mutta myös paljon muuta. Olen työskennellyt Rajavartiolaitoksen palveluksessa eri puolilla Lappia. Olen myös työskennellyt toimittajana ja tunnen maakunnan sykkeen sitä kautta. Olen työskennellyt Yleisradion TV-uutisten toimittajana ja saanut sitä kautta yhteyden Lappiin ja lappilaisuuteen. Juristina olen myöskin ollut monenlaisten lappilaisten ongelmien ja tilanteiden keskellä. Tätä kautta uskon, että pystyn välittämään sen tunteen ja tiedon, mitä te lappilaiset haluatte ja toivotte tulevaisuuden Suomelta. Millä tavalla sitten haluaisin kehittää Lappia tuon 4 seuraavan vuoden aikana ja toki senkin jälkeen? No, yksi olisi tietysti tämän Lapin autonomian parantaminen ja vahvistaminen. Ei mitään itsenäisyyttä, mutta vaikka samanlainen asema kuin Ahvenanmaalla. Minä haluaisin, että Lapilla olisi vaikka oma Lapin parlamentti, niin että lappilaiset saisivat päättää enemmän omista asioistaan. Mitään verotusoikeutta en halua, mutta haluaisin, että Lapille palautettaisiin huomattavasti suurempi osa siitä meiltä menevästä maaperän ja ilman ja matkailun rikkauksista, joilta meitä siis otetaan. Kemijärvelle liukusellutehdas, biosellutehdas. Miksi? Siksi, että siellä on sopiva alue ja paikka tällaiselle tehtaalle, paikka, josta monikansallinen Stora Enso vei sen Wallenbergeineen muualle maailmaan. Sen me haluamme takaisin. Se olisi erittäin tuottava ja se toisi hyvinvointia koko itäiseen ja keskiseen Lappiin. Sote-uudistus meni kiville, hyvä niin. Sillä nyt on aika kehittää Lapista tällainen mallialue, jossa sosiaali- ja terveyshuolto luodaan nimenomaan tällaiseen pohjoismaiseen malliin, ihan niin kuin me perussuomalaiset olemme halunneet. Ja se merkitsee sitä, että mitään tuosta sosiaali- ja terveyshuollosta ei anneta monikansallisten ökyyhtiöiden riistettäväksi, vaan luodaan sellainen duaalimalli, jossa on yksityistä palvelua, mutta yhteiskunnalla on siinä keskeinen ja merkittävä rooli. Kaiken kaikkiaan Lapin ihmisten on saatava itse päättää, millä tavalla he järjestävät sosiaali- ja terveydenhuollon. Se ei saa mennä sillä tavalla, että se päätetään jostain kaukaa Oulusta ja siitä tulee byrokraattinen hässäkkä. Kun lähdemme elämänkaarta arvioimaan, lähdemme nuorista ja lapsista. Nimenomaan nuorille ja lapsiperheille on tarjottava mahdollisuus kunnalliseen ja yksityiseen päivähoitoon. Subjektiivista päivähoitoa ei tule poistaa. Se on nimenomaan vähävaraisten ja työssäkäyvien etu. Vanhuus on tärkeä osa elämää. Meidän on taattava vanhuksille, olivatpa he missä sosiaalisessa asemassa tahansa, meidän tulee taata heille hyvä vanhuus. Ja se tarkoittaa muun muassa sitä, että omaishoitajien asemaa on parannettava. Meidän on tuettava ja luotava entistä vahvemmat tukijärjestelmät omaishoitajille. Nuoriin pitää voida panostaa. Myös lukioihin tulee voida panostaa. Kaiken lähtökohta ei voi olla, että Lapissa olisi vaikka vain 3 tai 4 keskeistä suurta lukioa. Myös syrjäisillä alueilla tulee olla mahdollisuus käydä lukio. Etsivään nuorisotyöhön ja nuoriin on erityisesti panostettava silloin, kun he eivät ole urheiluseurojen tai yhdistysten toiminnan mukana tai sen alaisuudessa. Meidän on etsivää nuorisotyötä tehostettava niin, että löydämme ne nuoret, jotka tarvitsevat yhteiskunnan apua. Ja tätä kautta estämme sen, että sosiaalinen eriarvoistuminen ei kasva täällä pohjoismaisessa lappilaisessa yhteiskunnassa. Siis rakkaat ystävät, rakkaudesta Lappiin ja lappilaisuuteen. Perus on paras, se on lähtökohtani ja sanomani, mutta Suomi nousee Lapista ja lappilaisuudesta, uskokaa minua.